Ja koirat liikkeellä sieltä purkattiin 5 koiraa ykkösen johdolla. 1, 3, 2, 4, 6. Kolmonen pyrkii sillä kautta ykkösen ohittelista Vilman nostaa takaisin tuohon. Toistua kilpaa mukaan ja nähti tuonne hiukan jäänyt. Kakkonen tällä hetkellä kärjessä. Ja määrissä 2, 1, 3, 4, 5. Ja näin jälleen lähtö tapahtunut. Ykkösen johdolla 1, 3 linna oikeastaan kaikki rinnakkain. 3, 1, 2, 3, 2, 1, 4, 2, 1, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Nyt oppii laskemaan vähitellen. Ja nyt johtaa toinen oman 1 ja 1, 3, 2, 4 tekee ykkönen mukaan. Ja näin omassa luukisliikenteessä tasainen lähtö, ykkösen ehkä hieman johtaessa, kakkonen juoksee rinnalle ja ei pääse ohi 1, 2, 3, 5, 4. 1, 2, 3, 5, 4 järjestyksessä juostaa takasuoraan. Järjestyksen allaan tullaan loppusuoralle. Ja näin maalissa 1, 3, 2, 5, 4. Ja tästä tuomarineuvosto. Sitten Arttujen A-finaalin lähdöksiä sieltä tullaan vikkelästi. 1, 3, 4, 6. 1, 3, 6 järjestys tällä hetkellä. 1, 3, 6, sitten 3 rinnakkain, 2, 4. Toiseksi myöskin kakkonen purkkaa hyvin, kakkonen kiinni tällä hetkellä toiseksi. Ja maaliin 1, 2, ilmeisesti 3, 5. Eli äskeinen lähtöjärjestö oli vasta seuraava lähtö, sitten tarvittiin sitä ennen. Mutta nyt otetaan tämä lähtö. Ja sieltä tullaan 6, 2, 3, nyt kakkonen. Kovasti järjestys vaihtuu 2, 1, 5. 3, 4. 3, 4. Ja nelosella maaliin järjestyksessä 2, 1, 5, 6, 4, 3. Ja näin tullaan takaisin. 2, 5, 5, 1, 5, 1 tällä hetkellä 5, 1. Sitten 2, 3, 4. Etäisyyttä. Sitten me pyrkii ulkopaikka ohitti ja saamme mennäkin. Ja näin tullaan maaliin. 1, 5, 3, 4, 2.
lähtö jälleen tapahtui. Sieltä kova kolmikko 1, 2, 6. Siihen tulee myöskin 4 toiseksi mukaan. 1, 4, 6, 2, 5, 3. 4, 5 jostain. 4 jostain edelleen. 4, 1, 5, sitten 3. 2 sisäret ja maalissa 4, 1, 5, 3, 2, 6. Reilissa johdossa. 23 hetkellä selkeä. Ja maalissa koira numero 1, 2, 3. Finalistit voivat valmistautua seuraavan lähtöön. Ja näin on lähtö tapahtunut. 1 spurttasi sieltä vilkkaimmin. 2, 3, 3, 2, 4. 1, 3, 2, 4. Kakkostiessä tulee vielä sieltä sisään. Ja maaliin tullaan järjestys sieltä 1. Ilmeisesti 3 ja 2, sitten 4, mutta 3 ja 2. Ja vie jälleen liikkeelle ja näin myöskin. Italianat liikkeellä 2 johtaessa 2, 1, mutta 1 päätää sieltä liipasta ohitte. 1, 2, 4, 3. Ja näin tullaan loppusuoran liikkeelle johtaessa 2. Seuraavana sitten saadaan 3. Siitä 3. maalissa 1, 2, 3, 4.